Lättähatut eli kiskoautot ovat kuin raiteilla liikkuvia busseja. Näiden koko kansan kulkuvälineiden kultakausi oli 50- ja 60-luvuilla. Lättähatussa matkustaminen oli aivan uudenlaista. Matkustajia ei jaettu enää luokkiin ja kuljettaja oli näkyvillä. Tällä ajan poikkeaa aika paljon siitä, mitä veturinkuljettajat, veturimiestä oli tottunut höyryvetureihin. Totta kai onhan tämä sitten vähän sellaista niin kuin sanottua automaista, linjautumaista. Että ihmisten kontakti tässä näin. Monta kertaa ihmisten kanssa, matkustajien kanssa tuli juteltua ja he tuli kysymään kuulumisia. Aivan mukava työpaikka ainakin minun mielestä. Hauskan nimensä matalat siniharmaat moottorivaunut saivat nuorison hattujen mukaan. Nykyisin lättähattuja voi nähdä enää museojunina.